Hey my loves, welcome back to my channel. It's your girl Baby Harry Froze React. I'm back again for another video content, guys. Today I bring to you Kumulisho. I hope you guys should be conversant with him here on my channel, and this particular episode is Sporty Variety. I hope I pronounced this too well, guys. Help me with the pronunciation. Okay, so this is something I would love you guys to watch with me, and trust me, you're gonna enjoy every bit of it. It's kind of comic and hilarious and, you know, entertaining as well. So if you're new here, I'm Baby Harry Froze React. You're welcome to my channel. If this is your first time of seeing my face, I'm coming back. I'm gonna officially welcome you back on my channel. So without further ado and blabbing, let's dive into the video of today. Come on, guys. Tervetuloa Sporttivartin seurassa tänään Beurolan karate- ja judo-instituuttiin, paikkaan jonka kuuluisa Ari Zvang perusti 70-luvun lopulla. Täällä Timo Silakka ja valmentajansa Raimo Vormisto, tervetuloa, paneutuvat tänään karaten saloihin, mutta Raimo Vormisto, miksi? No perkulle, miksi ei? Mä rupesin tuossa marraskuussa miettiä, että miksei toi Silakka pärjää oikein missään laissa, niin mä ajattelin, sillähän ei ole minkäänlaista ihmissuhdetta ollut koskaan, mutta jonkinlainen romanssi voi tehdä perää tolle kaverille. Mä luin lehdestä, että tule karateen full contact. Jos täällä joku neitokainen vähän kämmen syrjällä hyvä, eli Silakka. Ei mä 68 me oltiin New Yorkissa yhdessä ravintolissa, siinä vähän Jägermeisteria naukkailtiin. Se oli Chuck Norris ja Bruce Lee samassa pöydässä, niin eikö loppuillasta tuli pientä kärmämään, niin toi veteli turpaan niitä mennen tulle. Mä kyselin siltä, että mistä se kuuluu se karmea pauke, kato kun se potkii. Niin se sanoo, että kun sääreluu heilahtaa, kato, niin se murtaa äänivalli, niin se torvihousu pamahtaa tohon aika mukavasti. Oi just. Kiitoksia, me lähdemme nyt seuraamaan herrojen harjoittelua. Tässä karatessa on ensiarvoisen tärkeetä toi kynnelisaisti. Toi Silakka on keskittynyt tuolla 8 tuntia. Se pystyy tietämään maistamaan tarkalleen, koska mä hyöttyn. Mä lähden hiipiin. Hirvittävää. Perkulle, me pilkottiin ensimmäinen puoli vuotta tämmöstä ihan normaalia punatiilta, mutta näähän on hirvittävän kalliita. Me siirryttiin selkeästi lekaharkkoon. Ne on halpoja ja järjeitä. Purista perseellä normaalista. Perkulle, me mennään kesällä rakennukselle muurari repsikaksi. Guys, this was really hilarious. I told you guys, trust me, I told you guys that this is something more of a comic, laughter, hilarious, and as well entertaining, because so long as we're smiling, this is actually entertaining us, guys. I really hope you enjoy watching this video, because oh my god, I laughed my ass off. I don't know, this is just so funny. So I really hope you enjoy watching this. I want you guys to rate this on a scale of 100. What do you guys think about this Kumulisho? What do you guys think? I'm sorry I'm laughing too much, but what do you guys think? Kindly drop it down in the comment section below. If you're new here, I'm Baby Harry Froze React. You're welcome to my channel. On this channel, I react to trending music, trending updates, trending news happening all over the world. So if it's something that might interest you, kindly join the family by subscribing to our channel. Turn on the notification bell so that you'll be the first to get notified whenever I post new videos. Like, share, and give us a huge thumbs up. And to my returning subscribers, come on, you guys are my real G. Thank you so much for all you do on my channel. I do not take you guys for granted. I love you guys so much. We've come to the end of today's video. I'll be right back in my next video. Don't go too far. See you in my next video.